Sitten mä heitin sen murhaajan pihalle. Mä rupein tuommoista katteleen. Kaatelin maidotkin lattioille. Luulisin, että sitä pelottais, kun on siirtymässä ajasta ikuisuuteen, mutta ei mua pelottanut yhtään. Musta tuntuu, että mä en pelkää enää mitään. Sille Akille sille pitäisi antaa joku opetus. Mä aion jättää Ulla. Aikaisemmin en ois uskaltanut. Mitä? Kuka sitten hoitaa talkkarihomma? Ei taida olla enää mun päänsärkyni. No, mitenkäs se murhamies nyt ihan siellä vapaana tallustelee? Ai kuka? No kenestä äsken oli puhe? Akista. No, se on vapaa kuin taivaan lintu. Ja Suomi mukaan oikeusvaltio. Herra yksin tietää, mitä se seuraavaksi tekee. Mitään muutosta ei tapahdu, jos ei itse sitä muutosta halua. Että mun piti taivaan portilla asti käydä ennen kuin sen tajusi. Aivan. Turha syyttää muita, jos ei tee itse mitään.